Kuulijat, Suomen on pakko tulla toimeen Venäjän kanssa. Maatamme ei voi siirtää mihinkään, emme myöskään voi siirtää Venäjää mihinkään. Eli se pysyy meidän naapurina. Venäjän valtio on ollut tähän asti pystyssä yli 1000 vuotta. Ja aika näyttää, kuinka kauan se on pystyssä, mutta ei Venäjää mikään maa ole koskaan pystynyt sodassa päihittämään. Eli sen kanssa vaan on nyt sitten pärjättävää. Ja Venäjän karhu sattuu olemaan Venäjän kansalliseläin, ja aika outo sattuma, että se karhu on myös Suomen kansalliseläin. Mutta tuli mieleen tästä kanteleesta, kun se on suomalainen kansallissoitin mukaan. Ja ei se nyt ihan näin ole, kyllä se on muuallakin. Sitä käytetään muun muassa Venäjällä, tätä kanteletta. Mutta mä mieluusti ottaisin kyllä Suomen kansallissoittimeksi myös balalaikana. Nimittäin se on hyvin kaunisääninen, taikka siinä on hyvin kaunisääninen sointi, ja eivät nämä slaavilaiset sävelet ole mitenkään suomalaiselle vieraita. Yli kolmannessa suomalaisessa laulussa on slaavilainen tausta, eli venäläinen tausta. Johtuen siitä, että tämä mollisävyinen musiikki miellyttää suomalaisia, eipä muuta.